Moi! Tänään mä teen Klaran varusteiden esittelyvideon, mutta tässä ei ole ihan kaikkia sen varusteita, koska osa on meillä kotona. Klaralla on tosiaan tällainen riimu, tällainen kaksivärinen. Sitten tässä on tosiaan tää harjapakki, tätä mä käytetään mun keppareillakin. Ja sitten täällä on esimerkiksi tällainen harja, sieni. Täältä löytyy Klaran riimu. Klaralla on toinenkin riimu, jossa on tää pehmusta. Nyt se on mulla kotona. Ja täällä on niinku sieni ja kaviokoukku. Ja sitten täältä löytyy Klaran suojat. Tällaiset suojat. Sitten Klaralla on tällainen satula. Ja siinä on tosiaan ihan nämä kunnan jalustimet. Sitten Klaralla on tällainen violetti satulahuopa. Klaralla on myös suitset. Ja sitten Klaralla on sellainen vaaleansininen satulahuopa toinen. Sitten Klaralta löytyy myös viininpunaiset pintelit. Ja tietenkin Klaralta sitten löytyy tällainen loimi. Se on niin kuin näin jo kiinni nämä. Mutta tällainen.